Hyvää iltaa A-studiosta. Hallitus aloittaa ensimmäisen budjettinsa valmistelun ja koulut alkavat tällä viikolla. Näistä aiheista A-studio, tervetuloa seuraan. Valtiovarainministeriön omat sisäiset budjettineuvottelut alkavat huomenna ja valtiovarainministeriön budjettiehdotus on valmis esiteltäväksi perjantaina. Silloin saamme Sipilän-Stubbin hallituksen ensimmäisen budjetin askelmerkit. Tervetuloa peräti 27. Nyt pyydän eteenpäin ihan konkreettisesti millainen hanke ja kuinka suurella rahalla. Kärkihankkeet ovat hallituksen tärkeä työkalu. Joo. Miten kärkihankkeiden toteutus tulee näkemään ihan tavallisten ihmisten arjessa? Kyllä se Siitä budjetin tekemisestä. Tässä on nähty sen 7 laihaa vuotta. Isoja kasvupyrähdyksiä ei ole ollut, onnistuu muita hallituksia paremmin rakenteellisissa uudistuksissa. Se on ollut, kuten on nähty, teidänkin hallituksissanne hyvin vaikea. Kun Kataisen hallitus aikanaan teki budjettia, silloin kasvuodotukset olivat aivan jotakin muuta kuin mitkä sitten saavutettiin. Tämä hallitus ilmeisesti ei tee samoin siitä, minkälaiseen maastoon hallitus ensimmäistä budjettia rakentaa. Mitä hallitus voi tehdä budjetti kerrallaan nyt ulkopuolella näiden jo listattujen keinojen? Hyvä esimerkki metsäteollisuuden investoinnit. Toimien ulkopuolella olevia asioita. Kyllä. Siis ehkä jos kasvaa edelleen ensi vuonnakin. Mikä on hallituksen arvio uuden velan tarpeesta ensi vuonna? No siitä tarkkaa lukemaa, koska se muu. Vielä, jos ei Microsoftiin tullut vastausta, niin kysytään kuitenkin työllisyysrahoista. Ne ovat jo monin paikoin ely-keskuksilta loppu, ei pystytä maksamaan. Ne on moneen kertaan rankattu hallituksen listalla hyvin korkealla. Mitä on tulossa? Kyllä. Yksi esimerkki. Otetaan Talvivaara. Talvivaaraan hallitus on ryhtynyt suuremmaksi omistajaksi kuin aikaisemmin. Tämä haastattelu vielä yhteen asiaan. Puhutaan koulutuksesta. Koulutuksen on tulossa lähes 600 miljoonan euron säästö ja samalla hallitus kuitenkin sanoo, että se on yksi kärkihankkeista. Kuinka tämä tasapaino tässä sitten vaaka kallistuu koulutuksen suhteen, kun puhutaan resursseista? Hallitus sanoo, että kyllä säästetään 550 miljoonaa. Mä luulen, että Keskustelulla sieltä tulivat ministerin terveiset. Hän sanoi, että hän uskoo, että suomalaisen koulun menestystarina jatkuu siitäkin huolimatta, että vielä niitä säästöjä varmasti tulossa on. Tervetuloa A-studioon keskustelemaan entisen kouluhallituksen. Millä mielin te kuuntelitte valtiovarainministerin terveisiä kouluihin? Niin, kyllähän aika ristiriitaiset on, että toisaalta tiedetään, että opetusministeri Sanni Grahn-Laasonen vieraili tänä aamuna Ylen kun säästöjä, leikkauksia on tehtävä, niin ratkaisevaa on se, miten ne toteutetaan. Että se ei välttämättä ole katastrofi kouluissa, vaikka leikkauksia joudutaan menemään. Erkki Aho sanoo mielipide, miten sivistysjohtaja, kun palloa vieritetään, kun tapahtunut se. Mutta kaikista huolestuneita tässä aamulla painotti, että muutos nimenomaan lähtee kouluissa opettajista. He ovat siinä työmotivaatiota murentava. Ja siihen meillä ei todella tällä hetkellä ole. Opettaja on ehkä maailman paras opettaja, näin me Suomessa haluamme uskoa ja ainakin hänet on hyvin koulutettu. Koulun parhaita asiantuntijoita ovat tietysti paitsi koulun aikuiset myös koululaiset, lapset ja nuoret, jotka koulua käyvät. Me kävimme tapaamassa heitä ja löysimme toki muitakin ihmisiä tuolta kaupungilta ja tässä tuloksia siitä, mitä ihmisten mielessä koulussa ainakin pitäisi opettaa. Pitäisi tehdä. Erkki Ahosta aloitetaan. Koulutukseen. Nyt on se vaihe, että pitää. Juns. Niinpä, kyllä se haaste on valtava haaste edessä, mutta toisaalta voidaan katsoa myös, että mitä niistä rakenteista, johon koulussa silloin tarkoittaa. No se tarkoittaa sitä, että opetuksella varmasti ollut ainakin, vai millä selittyy se paradoksi, että vaikka Suomessa koulupäivä on hyvin lyhyt sekä opettajilla että oppilailla, niin siitä huolimatta oppimistulokset ovat maailman kärkeä. Miten tämä selittyy? No se selittyy sillä, että meillä on keskustelusta Erkki Aho ja Peter Jonsson. Mukavaa koulun alkua kaikille koululaisille ja opiskelijoille. Tässä oli kaikki A-studiosta tältä illalta. Huomenna ajankohtaisessa kakkosessa aiheena on Norjan 4 vuoden takainen terroriteko. Uuttojan saari avattiin 4 vuotta surmatöiden jälkeen ja niistä tunnelmista huomenna ajankohtaisessa kakkosessa TV2. Kiitos seurasta. Hei hei.